Tuli tuossa vielä mieleen tuosta päivän uutisoinnista, että Jorma Leppäniemi oli jäänyt kiinni tuolla Thaimaassa vihdoin ja viimein muutaman vuoden pakomatkan jälkeen Thaimaan poliisin toimesta. Ja hauska sikäli, että tunnen kyseisen henkilön. Hän oli Hirvimies-lehden kautta ja Perhemediat Oyn kautta ensimmäisten kirjojeni kustantaja. Eli kyseessä olivat Kaapo Hirvikirjat tai kirjasarja. Ja sitten jotain tietokirjasarja siinä toisena. Ja jännä se on vaan, miten tollasia ihmisiä tulee elämässä vastaan. Ja ovat sitten täysiä huijareita kuitenkin. Itsellähän se kirjasarjat ja kirjat, mitä Perhemedioiden kautta oli, niin yritettiin varastaa sitten tekijänoikeudet, mutta onneksi huomasin sitten, että ovat vähän kirjat väärillä joronjäljillä ja asiahan saatiin oikaistua ja tekijäoikeudet tuli takaisin itselleen. Tällaista tää on.